Mä oikein niin kuin rohkaisen teitä sanomaan tässä heti alussa, että Jumalan suosio lepää tämän kokouksen yllä. Sanotaanko yhdessä? Jumalan suosio lepää tämän kokouksen yllä. Ja Jumalan suosio lepää minun yllä. Jumalan suosio lepää minun yllä. Ja minun perhekuntani yllä. Se on niin tärkeää, tiedättekö, mitä me todistamme. Se on niin tärkeää, mitä täältä suusta tulee ulos, koska niissä sanoissa on se uutta, luova, parantava ja vapauttava voima. Ja kun Jumala antoi ne taivasten valtakunnan avaimet, niin me tänä päivänä me käytämme, tiedättekö, niitä avaimia. Me anna, nyt siellä on semmoisia avaimia, tiedättekö, tämän miehen kohdalla esimerkiksi, sun avaimet on ruostunut. Sä, Herra haluaa kiillottaa ne tänään. Nimittäin yhtenä kertana me oltiin meillä rukoilemassa tuon Pia-Stiinan kanssa, joka tuolla kutoo, niin hänen kanssa rukoilimme, niin Jeesus tuli sinne. Ja hänellä oli ne taivasten valtakunnan avaimet, tiedättekö? Ne oli siinä nipussa ja hän antoi niistä meille molemmille. Ja mä uskon, että tänä päivänä hän antaa ja haluaa jakaa niitä avaimia monille teille. Ottakaa vastaan. Sanokaa, minä tarvitsen niitä. Minä tarvitsen avaimia minun perheeseeni. Minä tarvitsen, että minun perhekuntani pelastuu. Minä tarvitsen minun kaupunkiini, että minun kunnanjohtaja pelastuu ja kaupunginjohtaja pelastuu. Ja ne opettajat pelastuvat, mä tarvitsen avaimet. Me herrat, mä rukoilen sitä, tule Herra Jeesus. Minulla ei ole mitään annettavaa näille ihmisille, mutta sinulla Herra Jeesus on. Sinulla on kaikki valta taivaassa ja maan päällä, kaikki valta. Ja tämmöistä kaikki valtiasta Jumala me saamme tänään palvella yhdessä ja kiittää. Voi kuinka minä riemuitsen siitä, että Jumala on meidät yhdessä. Tänne Turkuun ja me olemme nyt täällä ja mihin Jumala sitten johdattaa, sitä me emme tiedä, koska hän on puhunut koko kansasta. Hän on puhunut, että hän antaa Suomen kansalle herätyksen. Hän on puhunut siitä, hän on puhunut paljon monille, hän on puhunut Simolle vuosikymmeniä ja hän puhuu nyt vuoron perään meille koko ajan monena päivänä. Hän rohkaisee koko ajan, näin tulee tapahtumaan, tämä on seuraava askel. Jumala on täällä tänään. Ota täydellisesti Pyhän Hengen hallintavalta. Saat kaiken kiitoksen ja kunnian siitä, mitä olet jo tehnyt ja mitä tulet tekemään. Ja nuo avaimet, hän kerran mun omalla kohdallani, hän tuli ja hän kiillotti ne avaimet. Tiedättekö, kun kultaa ja hopeatakin kiillotetaan ja hangataan, niin hän kiillotti niitä avaimia. Oli ruostetta tullut niihin avaimiin. En ollut varmaan käyttänyt niitä ja oli varmaan matka väsymystä, piti levätä Herran huomassa, että hän voi antaa uutta parempaa ja voimallisempaa. Raamattuhan sanoo, että lopun aikana niin paha tulee pahemmaksi ja hyvä hyemmäksi. Erottelu on jo alkamassa ja on alkanut jo osittain. Nyt ei enää se uskonnollinen muoto jumalinen riitä. Ei riitä, että tulet kokoukseen ja istut siinä määrätyllä paikalla ja katsot kello, että onko se Karjalan paisti nyt siellä paistunut siellä uunissa vai pitäisikö jo lähteä. Se ei riitä enää. Jumala kysyy sinun sydäntäsi. Se kysyy, missä sinun sydämesi on. Sä voit istua täällä tai missä tahansa seurakunnassa, mutta sun sydän ei ole kiinnitettynä Jeesukseen. Sydämestä riippuu. Sydämestä tulee kaikki pahat ajatukset, murhat ja haureudet. Näin sanoo Raamattu, mutta sieltä voi tulla myös rakkaus. Sieltä voi tulla armo ja hyvyys. Se ihan riippuu siitä, mitä sinne sydämeen on laitettu. Millä sä täytät sen? Jos sä katot nettiä ja sä katot uutisia ja sä katot, kuinka monta murhaa on tänään tapahtunut, sinä täytät sillä pahalla ja sillä huonolla, niillä uutisilla sinun sydämesi. Se menee silmien kautta sydämeen ja sinä saastut sen. Ja sitten kun sä tapaat henkilön, niin sä heti kerrot, mitä oli tapahtunut uutisissa. Me voimme tarkata oman puheemme, mitä me puhumme, mitä siellä on. Ja jos sieltä tulee negatiivista tuomiota, ja tämmöistä, niin silloin meidän pitää heti tehdä parannus ja sanoa, Jumala, auta minua. Ja tietenkin
niin kuin Jumalan palvelijana, kun keskustelee ihmisten kanssa, niin voi hienovaraisesti ohjata sitä keskustelua, pysyä Pyhältä Hengeltä. Mitä mä voisin, kun mä tähän sanoa jotakin? Voisiko olla joku asia, jolla voisin ehkä rohkaista tai ojentaa tätä ihmistä? Kannattaa olla kyllä varovainen. Kyllä mä olen tullut monesti siihen tulokseen, kun Jumala näyttää asioita hyvinkin tarkkaan ihmisen elämästä, niin kyllä mä sanon, että 99,5% ei näytä sen takia, että mä menisin sanomaan sille ihmisille. Vaan hän sanoo sen takia, että minä rukoilisin tämän ihmisen puolesta. Koska jos sen vastaanottajan sydän ei ole auki, jos Herra ei ole päässyt sitä avaamaan, niin nämä sinun sanasi, niin ne tulevat niin kuin tuomiona tai tämmöisen loukkauksena. Hän kokee sen tuomiona tai loukkauksena. Mutta kun se sydän on auki, niin hän ottaa sen. Hän voi sanoa, aa, se on totta. Taitaa mulla ollakin tällainen. Joo, joo. Ja sitten hän voi sanoa, joo, Jumalakin on itse asiassa mulle puhunut tästä. Isä, anna tässä meille viisautta niin, että kun Pyhä Henki näyttää asioita, niin Pyhä Henki on, hän on erittäin lempeä, hän on herkkä. Pyhä Henkeähän sanotaan, että hän on niin kuin kyyhkynen, kuvataan. Jos ajatellaan, että sulla olisi kyyhkynen olkapäällä, niin aika rauhallisesti sitä liikuttaisiin, että kyyhkynen ei karkaa. Eiks niin? Että sillä tavalla ollaan niin kuin toisiamme kohtaan semmoisia, että kuunnellaan enemmän ja puhutaan vähemmän, koska meillä on 2 korvaa ja 1 suu. Herra, anna meille viisautta tässä. Laita vartija meidän suunnalle. Me olemme monesti niin herkkiä sanomaan asioita. Ja mulla on tässä laitettu vähän paperille. Katsotaan, mitä tuo Pyhä Henki antaa. Mä annan Pyhä Henki sulle ihan. Sä voit muuttaa tämän saarnan, ihan puhua mitä haluat tai puhua tästä, mitä olen valmistanut. Mulla lukee tässä näin, että Jumala antoi vapaan tahdon meille. Otan tästä muutaman Raamatun paikan. Tämä on viides Mooseksen kirja 30 ja 15. Tässä sanotaan näin. Katso, minä panen tänä päivänä sinun eteesi elämän ja hyvän, kuoleman ja pahan. Monesti tuntuu, että tuo uskonnollinen henki niin kuin sekoittaa näitä, että no eihän se nyt ihan niin paha ole. Toi Timo sanoi eilen tosi hyvän tämän, mä kirjoitin sen tänne ylös, tämän kompromissisanan. Ja silloin me, no eihän se nyt niin paha, kun vähän voi, että ei se nyt haittaa mitään. Se on just tätä kompromissia, mitä eilen rukoiltiin tuota kompromissin henkeä vastaan. Siis on vain, asiat on oikein ja sitten ne on väärin. Ei ole mitään muuta. On oikein käyttää aika, niin kuin, että joskus Jumala on ottanut mut niin kuin aika tiukastikin kiinni, ja hän sanoi mulle kerran näin, että joo, että se sanotte, että Jeesus Kristus on minun Herrani. Ja hän sanoi mulle, että niin, että katsopas nytten, ota 8 tuntia päivästä, mihin sä käytät sun aikas? Kuka on sun Herra? Ennen kuin tähänkin niin kuin pöntön taakse tullaan puhumaan, Jumala puhuttelee meitä. Hän haluaa ojentaa meidän elämämme. No siinä täytyy tietysti miettiä, että hetkinen, että miten se asia nyt on. Että tämä on valintaa koko ajan, että mihin me käytämme meidän aikamme. Varsinkin tänä päivänä, kun kaikki netit ja kaiken maailman konstit. Ja anna meille niin kuin se, että me tajutaan, ollaan niin lopun ajassa. Kaikki vehkeet kiinni, televisiot, netit ja älypuhelimet kiinni ja Herran eteen. Tämä kansa olisi ihan toisessa sfääreissä, jos tämä olisi tehty. Ja
tähän mä haastan teitä. Kantakaa se televisio, niin kuin me ollaan, meillä ei koskaan ole ollutkaan kyllä siinä, kun me ollaan oltu 12 vuotta naimisissa, me ei ikinä ollekaan ollut televisiota, eikä ikinä tule. Että televisiostahan tulee paljon hyviä ohjelmia myöskin tuolta TV7 kautta, mutta mä tarkoitan sitä maailman kanavaa, mistä tulee paljon asioita, jotka eivät ole Jumalan mielen mukaisia, jotka saastuttaa meitä. Ja tuo vapaa tahtohan tarkoittaa sitä, että sinä saat valita sun aikasi, päiväsi, mihin sä käytät sen. Sä voit valita, että haluatko sinä tulla seurakuntaa kuulemaan sanaa, haluatko lukea sanaa, mitä haluat tehdä. Ja se tekeekin siitä niin kuin vaikeuden, koska meillä on tämä liha. Eihän liha aina haluaisi. Liha haluaisi tehdä ihan mitä muut, ihan omia juttuja, mutta henki, tulkoon niin vahva henki jokaisen meihin, että se vetää meitä parannukseen ja sanan lukemiseen. Ja tuosta kun me paljon rukoillaan näitä meidän läheisiä myös uskoon, että he tekisivät sen oikean valinnan, niin täällähän sanotaan näin, Johanneksen evankeliumi on 6 ja 65. Sen tähden minä olen sanonut, ettei kukaan voi tulla minun tyköni, ellei isä hänelle anna. Ja puhutaan siitä myöskin, että isä vetää häntä heitä luokseen. Eli kun me rukoilemme näiden puolesta, niin kannattaa rukoilla, että Jumala, ala sinä vetää sinun rakkaudellasi näitä ihmisiä sinun luoksesi pelastukseen ja parannukseen. Ja tuo vapaan tahton periaatehan on tietysti myöskin meidän ihmissuhteissa. Jos me ei käytetä tätä vapaata tahtoa, me ei kunnioiteta toista ihmistä, niin voi tulla vääränlaisia siteitä. Ja ne voi tulla meille niin kuin toisten puheiden kautta, manipuloinnin kautta, tai sitten me niin kuin pienellä tämmöisellä uhkailulla tai pelottelulla voidaan toista ihmistä hallita ja sitoa. Hyvinkin voimakkaasti voidaan sitoa toiseen ihmiseen. Ja yksi on tosiaan tuo kontrollin side, joka on aika suuri side. Ja siinä tulee helposti myös noituus mukaan. Se on väärän hengen käyttöä. Meillä ei ole oikeutta kontrolloida toista. Ajattele, kun Jumala on antanut vapaan tahdon meille, niin meillä ei ole oikeutta kontrolloida toista. En tarkoita sitä, ettei isällä ja äidillä olisi pieniä lapsia niin kuin ohjata. En tarkoita sitä, mutta semmoista kontrollointia, niin kuin tämä yksi julistaja sanoi, että tahto on toisen taskussa. Että se toisen tahto elämä on niin sen toisen, että toinen voi häntä ohjata ja ohjelmoida. Ja no sidonnaisuukset voi tulla niin kuin monesta, että se vapaa tahto voi niin kuin hävitä tämän ihmisen elämästä. Tietysti monenlaisten elämän tilanteiden takia, mutta esimerkiksi pelko aiheuttaa sidoksia. Raamatussahan puhutaan ensimmäinen Mooseksen kirja 3:9 alkaen näin. Mutta Herra Jumala huusi miestä ja sanoi hänelle, missä olet? Hän vastasi, minä kuulin sinun askeleesi paratiisissa ja minä pelkäsin. Sillä minä olin alasti ja sen tähden minä lymysin. Ja seuraava jae. Hän sanoi, kuka ilmoitti, että olet alasti? Etkö syönyt siitä puusta, josta minä kielsin sinua syömästä? Mä uskon, että kun ihan näillä alkulehdillä kerrotaan tästä pelosta, että se on yksi semmoinen asia, mikä voi meitä sitoa paljon ja aiheuttaa surua ja murhetta ja rajoittaa meidän elämäämme myöskin.
Sanotaan, että Raamatussa lukee 360 kertaa, että älä pelkää eri niin kuin yhteyksissä. Olen yrittänyt sitä vähän katsoa, mutta en tiedä millä konstilla sen sieltä saisi ylös. Joku viisas varmaan on, joku pastori sen katsonut. Mä uskon, että näin on. Ja silloin kun Jeesus tuli opetuslasten luo, niin hän sanoi, että älkää peljätkö. Et pelko on yksi sellainen asia, millä meitä voidaan hallita, ja se on vihollisesta. Tietysti on normaalia pelkoa, että ei mene liian lähelle rotkoreunat putoa alas. Siis on normaalia pelkoa, mutta on semmoista pelkoa, niin kuin mitä mekin olemme monesti rukouspalvelu. Kun ihminen sanoo, että mua pelottaa mennä kotiin yksin ja minua pelottaa käydä nukkumaan, koska näen huonoja unia. Että on niin kuin erilaista, on tämmöistä pelkoa, joka on tervettä pelkoa ja on sitten myöskin semmoista pelkoa, joka on sitten vihollisesta. Ja sitä meidän kuuluu vastustaa ja voimme rukoilla. Se pelkohan on voinut tulla monesta syystä ja siellä voi olla se pelon juuri. Ja kun me rukoilemme ja Jeesus koskettaa sitä haavaa, missä se pelko on kiinni, niin kun se paranee, niin se lähtee pois. Ei ole otantapintaa enää. Se on ihan niin kuin tämmöinen rikkaruoho, että kun se revitään juurineen pois. Mutta sitten pitää rukoilla myöskin, että se parantuu. Että Herra parantaa sen. Ollaan nähty näitä sisäisiä parantumisia, joita on ihmisen eheytyneet mielen alueelta ja just näistä niin kuin tämmöisistä vobioista on pelko. Vaikka pelataan ampiaista tai mehillä ihan valta, niin kuin mun yksi sisko pelkää ampiaisia, ei ole uskossa. Ja menee melkein seinän läpi. Että se on ihan siis valtava. Että se voi olla ihan mikä tahansa tämmöinen. Ja sitten vielä tuo ihmispelko, ja sehän on, niin kuin Raamattu sanoo, sanalasku 29 ja 25, ihmispelko tekee paulan. Mutta Herran luottavainen on turvattu. Se, että me olemme lähellä, eihän meidän, kun ajatellaan sitä, että jos me seisotaan tämmöisellä kalliokielekkeellä, Niin jos me seisotaan siinä kalliokielekkeen reunalla ja ajatellaan, että joo, no joo, kyllä mä just, jos mä tässä nyt seison, niin kyllä mä nyt just mä seison tässä, niin mä en putoo. Niin se on vähän sama juttu, jos me eletään semmoista elämää, että me ei ollakaan lähellä Kristusta. Me ollaan samalla lailla niin kuin siellä synnin kallion kielekkeellä. Putoanko mä vai ei? Pysyykö mä nyt uskossa? Nyt mä vähän lankesin. Okei, mä pyydän anteeksi tätä syntiä. Eli on kysymys myös siitä, että missä me ollaan, missä kohti me ollaan siinä Jumal-suhteessa. Halutaanko me olla lähellä Herran sydäntä? Ja se tulee vain siitä, että me seurustelemme Herran kanssa, luemme hänen sanansa, että opimme tästä sanasta. Ja sitten ei tule niitä sakkokierroksia. Ne on tosi ikäviä, kun on ihmisten elämässä nähty näitä. Palata sieltä takaisin, se on pitkä matka. Ja sitten näitä sopimuksia. Mehän ollaan niin kuin tehty sopimus Jeesuksen kanssa, kun sanotaan, että Jeesus, tuu mun sydämeen. Eikö se ole sopimus, että tuu nyt mun sydämeen? Niin me ollaan tehty sopimus ja Jeesus tuli ja halleluja, pelasti meidät. Siitä on tullut meille Jumalan mielenmukainen side. Näin me toteutamme Jumalan päämääriä, eikö niin? No sitten me voimme myöskin, esimerkiksi Matteuksen evankeliumi 8 ja 19, niin jos kaksi teistä maan päällä sopii, niin on saava. Me voimme tehdä sopimusrukouksen. Sopimuksia voi tehdä monenlaisia. Ja on sitten rauhan yhdyssiteellä, tulee rauhan sopimus, sotarintamallakin tehdään välirauhakin ja me rukoilen sitä, että me ei tehdä välirauhaa, vaan halutaan rukoilla ihan lopullinen rauha meidän sydämeemme vihollisen. Me ei tehdä välirauhaa ja vihollisen kanssa, me halutaan lopullinen Jumalan rauha meidän elämään, meidän sydämeemme ja me sitä me julistamme. Ja myöskin nämä, kun meillä on tämä rauhan yhdysside ja ollaan yksimielisiä, niin Jumala on luvannut myöskin sitten
säätänyt siunauksen meidän elämäämme. Mutta sitten myöskin Jumalan vastaisilla sopimuksilla on voimaa, joka meitä sitoo. Ja nyt mä kehotan kuuntelemaan, onko sulla vielä joku semmoinen asia tässä, joka mahdollisesti sua jollain tavalla pidättää. Jos on tehty esimerkiksi, sanotaan salaliitoksi, tämmöisiä sopimuksia, veljeskuntien sopimuksia, ne sitoo vahvasti nämä ihmiset yhteen ja se edustaa pimeyttä, on valoja sanoilla on tehty sopimuksia. Ja näillä sanoilla ja sillä tällä ryhmän hengellä on voimaa näistä tilanteissa. Olen tämmöisiinkin törmännyt, kun nämä nuoret on tehnyt verivaloja. Siis vihollinen aina matkii Jeesusta. Kun Jeesus vuorotti verensä ja hän hänen verensä kautta me olemme pelastuneet, niin nämä nuoret tekee hengät ja ehkä vanhemmatkin, mutta mä nyt olen vain nuoren törmännyt, että he rikkovat ihon ja tekevät kaksi ihmistä, nämä veret tulevat yhteen ja tekevät valan. Se on hirvittävä asia ja se on hirvittävän voimakas ja tällaisia ollaan saatu Jeesuksen armon kautta, olemme saaneet rikkoa. Jos teidän joku lähihenkilö, nuoret alkaa käyttäytymään, ne muuttuvat erilaiseksi, ne tekevät näitä viiltelyjä ja näitä, niin ei muuta kuin niin vahva tykitys vaan rukousta ja Jeesuksen verta vihollisen ja saatanan väliin. Jeesuksen verta vihollisen ja saatanan väliin koko ajan. Se on muuten hirveän hyvä rukous myöskin uskomattoman ihmisen ja Jumalan suunnitelman toteutumista saatanan suunnitelmaa vastaan. Siis niin täydellisesti vastaan, niin täydellisesti koko ajan ja rukouspyyntöjä. Niin sen vihollisen on paettava. Sillä ei ole mitään muuta mahdollisuutta kuin paeta. Koska Jeesuksen nimi on kaikkia muita henkivaltoja korkeammalla. Ja jokaisen demonisen voiman ja vallan on polvistuttava Jeesuksen nimen edessä. Se voi kestää viikon, päivän, 5 päivää, 5 vuotta, jos meillä on joku noita vaikka kysymyksessä tai näin. Mutta se murtuu. Et älkää antako periksi, vaikka teillä hetkellisesti voi näyttää huonolta. Mutta sen on murruttava ja väistyttävä. Isä, me tuomme nyt tässä, rukoillaan vähän tässä näiden nuorten puolesta ja vähän vanhempienkin. Isä, tämmöiset henkilöt, jotka on tehnyt tämmöisiä valoja, olkoon ne meidän sukulaisia tai tuttuja tai naapureita tai noita kadulla kulkevia nuoria ihmisiä. Isä, tämä on yksi suuri ongelma. Nämä rituaalit ja nämä liitot, jotka on tehty vihollisen valtoihin ja voimiin, mutta meille tuli Jeesus Kristus ja hän antoi ne taivasten valtakunnan avaimet ja nyt me käytämme niitä ja me murramme noita liittoja. Jos meidän perhekunnassa on lapsen lapsissa, se voi tulla myöskin näiden tietokonepelien kautta ja kaikessa näissä on tänä päivänä niin paljon saastetta, niin ne väärät liitot voivat tulla näiden kautta. Niin kiitos Isä, että tule nyt, Herra Jeesus, ja vapauta ja kosketa. Ja kaikki tuommoinen vannominen, esimerkiksi on tällaisia henkilöitä, jotka ovat vannoneet, että en mene koskaan naimisiin. Joko nuorena tai sitten kun on tullut avioero, on tullut niin syvää haava tai loukkaantuminen ja on sanonut, en mene koskaan naimisiin. Se on myös vala. Ja näitä valoja on sitten murrettu ja rikottu, että saadaan aviopuoliso. On keskusteltu ihmisten kanssa, heidän elämässä on sielunhoitotapahtumissa ja tällä tavalla. Että niissä on niin suuri voima
meidän sanoissa niin meidän oman elämämme ylle, kuin meidän perhekunnan ylle, niin kuin tämän kansakunnan ylle. Siis on valtavan suuri voima. Ja myöskin se, että me omilla puheilla myöskin pienennämme Jumalaa. Eihän se, kyllähän se ton naapuri voi, kyllä se sen voi auttaa ja sitä se voi parantaa, mutta ei kai se mua sentään, että kun mä oon tämmönen kaikki, niin se on turhaa puhetta, ihan tämmöistä ihmisen semmoista, mikä on niin alavireistä tai semmoista, että hän ihminen kokee, mä olen niin mitätön semmoinen, että eihän se mua. Ja tätä me haluamme rukoilla, että jokaisen itsetunto, identiteetti tulisi Jeesukseen Kristukseen. Itse asiassa tulisi niin voimakkaasti Jeesukseen Kristukseen, että me oltaisiin enemmän Jumalan lapsia taivaallisissa kuin maailman isän lapsia. Mulle tuli se tosi voimakkaasti yhdessä vaiheessa, että minun täytyy olla enemmän, Jeesus on minun veljeni enemmän kuin minun lihalliset veljet. Ja taivaan isä on minun isäni enemmän kuin minun biologinen isä. Meidän pitää olla niin kuin sillä tavalla, että tästä vaan lähdetään tuonne ylös. Ollaan niin kiinni tuolla ylhäällä taivaallisissa. Ja silloin meidän tämä vaellus täällä, niin sehän kevenee aivan huomattavasti, kun meidän piuhat on kiinni sinne valtaistuimeen. Joo. Ja sitten katsotaan täältä. Tässä on tämmöinen esimerkiksi Filemonin kirje 8:9. Tässä sanotaan, Paavali sanoo näin. Vaikka minulla olisikin Kristuksessa paljon rohkeutta käskeä, mitä sinun tulee tehdä, niin rakkauden tähden minä mieluummin pyydän, olenhan tällainen kuin olen, vanha Paavali, nyt myös Kristuksen vanki. Meillä pitäisi olla tällainen asenne. Vaikka meillä olisi niin kuin, että mä oon pomo täällä, hei, että mä oon pomo, että mulla on kyllä valta. Mutta kuinka me kohdellaan sitä toista? Sehän voi niin kuin olla tosi, niin kuin, no mikä on ja näin, mutta mä jotenkin, kun mä luin tätä, niin mä sen niin kuin Paavali, niin mä ajattelin, että se Paavali oli semmoinen hirveän lempeä, että se vaan käveli siellä ja oli niin kuin se oli aika rennosti ja vaikka vähän niin kuin asiat ei ollutkaan, niin hän silti hän voi vaikka sanoakin tämä näin, että kyllä mulla olisi valta kyllä sua käskeäkin, mutta mä haluan rakkaudella kuulla puhua sulle tästä asiasta. Rakkaudella. Kun puhutaan sydämelle, puhutaan hiljaa. Sydän kuulee. Mä rukoilen nyt, että teidän kaikkien sydämet avautuisi. Avautuisi siihen, että tuo rakkaus. Rakkaus, joka on kaikista suurin. Olisi alkas koskettelee teitä. Kulkemaan sydämeltä sydämelle. Että ne haavat, mitä on lyöty. Kun ei se isä osannut ottaa syliin, eikä se isä osannut halata, eikä se osannut välttämättä rohkaista. Niin ne lyödyt haavat voisi tässä hetkessä lähteä parantumaan. Ne kaikki pettymykset, mitä on tullut elämässä, niin Herra voisi parantaa. Voisi antaa anteeksi niille, jotka ovat loukanneet. Kaikki se pettymys lähtisi pois.
Ja myöskin noissa perheissä, joissa on niinku, ei ole osattu antaa rakkautta, niin sitten on avioliitossa ja vaikka lasten kanssa, niin ei ole osannut sitten antaa sitä eteenpäin, koska ei ole saanut sitä. Jos et sä ole saanut rakkautta, niin et voi antaa sitä eteenpäin. Ja nyt Jumala, kun sä oot Jumalan kanssa tässä, kun olet Jumalan kanssa, seurustelet kotona ja sanoo, että ota minut syliin, niin hän ottaa. Ja hän antaa sulle sitä rakkautta. Ja kun me tulemme siitä rakkaudesta käsin, kohtaamme ihmisen, kun me seurustelleet Jeesuksen kanssa, niin niistä ne sanat muuttuvat. Ne muuttuvat, se sun tyyli muuttuu, miten sä puhut. Miten sä kohtaat toisen ihmisen. Se muuttuu ja se murtaa sen vastarinnan. Ja myöskin antaa niinku itselle anteeksi, jos ei ole osannut antaa rakkautta lähimmäisilleen tai kokea jotakin omassa kohdassaan, että ajattelee sitä, että voi, että se mun äiti tai isä ei se antanut mulle rakkautta, ei se rohkaisu mua. Mutta se, että ei se osannut. Ei osannut sitä tehdä. Koska monet suut on semmoisia, että siellä ei ole ollut sitä rakkautta. Ja tämä kansakunnan historiahan on aika tämmöinen, että se on rikkonut tätä kansakuntaa monella tavalla ja perheitä. Mutta meidän on valinta tänä päivänä, että miten me niinku tästä mennään eteenpäin. Kuinka me niinku jatketaan seuraavalle sukupolvelle ja kuinka me puhutaan niinku meidän lapsille ja lapsen lapsille. Ja, koska se Jumala haluaa niinku katkaista sen siteen, joka on suakin sitonut ja sun perhekuntaa. Joka on pitänyt semmoista kylmää, niin kuin kylmiä ihmissuhteita ja katkenneita ihmissuhteita ja vääristyneitä. Ihan on tullut katkeruutta, anteeksi antamattomuutta. Jumala haluaa kosketella kaikkia teidän perhekuntia ja teidän sukuja ja katkaista niitä vääryyden siteitä ikenuoria. Se on monesti meillä niin tämän kansan, niin kuin, en mä tiedä, ei kaikissa perheissä, mutta monissa perheissä. Silloin kun mä tulin uskoon ja mun tyttö oli joku silloin, olisiko se ollut 7-vuotias tai jotakin tuommoista. Hän oli kipeä sitten ja hän oli kotona siinä ja mä luen sitten Raamattua ääneen, niin kuin mä yleensä luen. Hän sitten pyöri mun vieressä koko ajan. Niin kuin, että äiti, että ota mut syli siinä sohvalle. Ja mä sanoin, että äiti lukee Raamattua. Niin mä luin sitten Raamatusta just, että tuletko sinä rakkauden vitsakädessä vai rakkauden ja sävyisyyden hengessä. Luin sinä ääneen. Niin tyttö sanoi mulle, no sinä se tulet ainakin vitsakädessä. Että kyllä meitä ojennetaan. Kyllä Jumala ojentaa meitä. Isä, anna meidän niin kuin nähdä se, niin kuin huomata se. Mä oon ainakin pyrkinyt työstämään paljon sitä, että mä voisin niin kuin sen toimia. Mä oon rukoillut Jumalalta, että mä voisin ihmiset nähdä niin kuin rakkauden silmälasien kautta. Että mä näkisin sen niin kuin Jumalan rakkauden kohteena. Mä en näkisi sitä, että se alkoholisti haisee niin pahalle ja se on niin kuin tommonen tai sillä on likaiset vaatteet. Et se ei olisi mun, vaan mä näkisin sen, että Jeesus rakastaa, totakin rakastaa. Ja joskus mä oon päässyt siihen.
päässyt ja saanut tuolla kadulla mennä ihmisten luo. Ja se Jeesuksen henki on ollut niin voimakkaana siinä. Rukoillaan sitä, että se Jeesuksen henki on niin voimakkaana sitä. Mutta se oli sillä lailla, kun mä sanoin Jeesukselle, että lähetä sinä minut. Lähetä minut tuonne kadulle. Ja hän lähetti. Ja mä en osannut sitten, mä olin raamattukoulussa, mulla oli tämmöiselle lapulle kirjoitettu raamatun lauseita käteen, semmoisen pahveili, mä olin liimannut ne. Ja mä sitten luin, että kaikki on syntiä tehnyt ja Jumalan kirkkautta vaille. Ja Jumalan henki lankesi ja ne alkoi kaikki ne nuoret itkemään ja siellä kadulla. Kannattaa pyytää, että hän lähettää meidät. Hän lähettää. Ja silloin se on, kun eihän minä mitään tiennyt, se oli niin kuin, että ai jaa, että onkin tällaista tämä touhu, että ahaa, että sä toimitkin näin. Kun me itse olemme pois, kun me ei mitään osata, niin hän osaa kyllä. Pahvi, kato kun mä en osannut raamattua, kun mä olin raamattukoulussa. Ja se oli itse asiassa raamattukoulun semmoinen niin kuin näytetyö. Niin mä sitten tein eri seurakuntien kanssa yhdessä sen. Ja sitten mä liimasin sitä raamatun lauseita pahvilapuille ja langalla kiinni. Ja ne oli mun mukana. Kun eihän mä tiennyt, mitä mä olisin niille sanonut siellä kadulla. Niin mä katsoin siitä lapusta ja sitten mä sanoin sen. Niin sitten Jeesus toimi, tiedättekö? Ja se oli kyllä, että oltiin sitten perjantai-iltaisin. Mä olin niin kuin aina perjantai-iltaisin. Ja sitten joko mä olin Jeesuksen kanssa kaksistei. Tai sitten joku lähti mun kanssa näistä seurakunnista. Tehtiin Hyvinkäällä, asuin silloin seurakuntien kanssa yhteistyötä. Et kyllä Herra niin kuin on meidän kanssamme, kun me pyydämme. Ja teillä varmaan on monella samanlaisia kokemuksia. Kerran tein sellaisen, että Jumalahan sen on vaikuttanut hänelle kunnia. En minä tiedä minkä takia, niin mä kuljin kaikki lasten leikkipaikat ja sitten puisto, aina kun oli kadulla, niin kuin pääkadullakin siellä oli Hyvinkäällä puiston penkkiä, niin mulla oli semmoinen iso saarna ja raamattu, niin mä luin siellä raamattua ääneen, joka puiston penkillä. Niin arvatkaa, miten siinä kävi. Ihmiset tuli sanoa, anteeksi rouva, mutta luetteko te raamattua? Mä sanoin, että kyllä, minä luen. Rupes pyörimään, kun oli ihmisiä ympäri polkupyörällä ja ne tuli siihen ja antoi elämänsä Jeesuksellekin osaa. Sekin on hyvä vinkki. Jos sulla on aikaa, niin hyvä ihme, menkää tonne, niin ne tulevat sinne. Ja niin kuin sanoit, Jeesus, lähetä minut. Joo, rukoillaan tässä lopuksi vielä, että Herra, ota tästä sanasta pois kaikki se, mikä oli lihasta, mikä oli tainasta ja lihasta. Jätä se ihmisille, mikä oli Jumalasta ja anna sen kasvaa ja sen koskettaa ihmisiä ja sen parantaa ja sen vapauttaa. Et mä todella myönnän sen voimattomuuteni kaikkien asioiden edessä, mutta mä tiedän sen, että sinulla on se voima. Mä olen nähnyt sitä semmoisissa mahdottomissa tilanteissa, jotka on täysin inhimillisesti mahdotonta, niin Jeesus on tullut ja hän on koskettanut, hän on vapauttanut, hän on eheyttänyt, hän on ilmestynyt. Mä rukoilen sitä, että tässäkin ryhmässä ja ne avaimet, jotka on ruostunut Isää, niin ne voitaisiin kiillottaa rakkaudella oikein niin, että kun se, ne, ja sitten kerran oli sellainen, että niitä oli ne avaimet, ja sitten oli erikokoisia avaimia, ja tuli tieto, että ne erikokoiset avaimet oli erilaisiin sydämiin. Ne oli ne pienet avaiset varmaan lasten sydämiin, ja isot olivat aikuisten. Mä rukoilen, että anna Herra tällaisia avaimia, kello on mikäkin palvelutehtävä, kellä on ystäväpiirissä tai työpaikalla tai missä mahdollisuus käyttää, onko ne lasten, isoisä voi käyttää hyvin näitä, just näitä lasten avaimia, lasten ja nuorten sydämiin. Anna Herra tässä hetkessä, anna sun voimasi tulla ja koskettele meitä. Koskettele niin, että jokainen saa Jumalalta uutta. Sehän on meidän päämääräämme. Ei meillä ole mitään muuta syytä täällä kokoontua. Me voitaisiin mennä tuonne aurinkoa ottamaan, mutta me janoamme sinulta Jumala uutta viiniä,
uutta viiniä enenemässä määrin. Janotkaa sitä, janotkaa. Se on avainasia, että janoiset sydämet Jumala täyttää. Että niin kuin tulla, niin kuin mäkin olen tullut, joskus ollaan tultu siihen pisteeseen Simon kanssa, että me emme voi jatkaa tätä julistusta, jos et sinä Jumala tule nyt ja anna meille uutta voimaa ja voitelua. Että me niin kuin oikein tosissaan huudamme Jumalan puoleen ja me pyydämme tässä hetkessä nyt tämä kansakunta, Herra, hukkuu, jos et sinä nosta lisää Jumalan voimassa olevia julistajia, jos et sä lähetä kaduille, jos et sä isoisien ja äitien kautta julista evankeliumia nuorille ja vanhemmillekin, Herra, niin sä tiedät, että tämä kansakunta hukkuu, mutta sä oot luvannut antaa sen herätyksen. Me oikein nyt, me riipumme siinä Jeesuksen viitan liepeissä ja niin kuin lapsikin huutaa, että äiti, anna sitä karamellia mulle. Nyt me roikumme siinä viitan liepeissä, Jeesus, anna meille lisää. Anna meille lisää sinun rakkauttasi. Anna meille lisää sinun voimaasi. Me tarvitsemme sitä. Tämä kansakunta tarvitsee sitä. Meidän lapsemme ja lapsenlapsemme tarvitsevat sitä. Nuo perheet, jotka ovat hajonneet, on isät ja äidit lähteneet. Tämä on muuten muotia nyt, että äidit lähtee. Herra, tuo muoti loppukoon Jeesuksen nimessä. Me tiedetään perheitä, joista on äidit lähteneet ja jättäneet pienet lapsensa isää. Me huudamme näiden perheiden puolesta isää. Palauta nuo äidit ja isät takaisin perheisiin. Katketkoon tuo vihollisen kahle, se haureuden side, mikä vie juoppouden side, se kirous näiden yltä. Isä rakas, sitä me julistamme ja kiitos Herra, että me saamme voittoja, me saamme uutisia, että avioliitot ovat eheytyneet ja parantuneet. Aamen. Joo, täällä on sellainen valtavan pyhä hengen läsnäolo, tunnen oikein. Oikein nyt tässä, kun olen, niin harvoin tuntee tämmöistä. Että välillä on semmoinen, nyt on semmoinen niin kolo, että jos voisi ihan hiljentyä, että ei puhuisi mitään. Mutta mun oli muuta lasit vielä hakkeet tuolta. On mahtavaa olla muuten uskossa. Ystävät, Jumala on hyvä. Hän on paras, mitä me ihmisillä voi olla ikinä milloinkaan. Hänen puolella aina kääntyy. Ja jos on murheita tai mitä tahansa, niin aina voi mennä Jeesuksen eteen. On tilanne mikä tahansa. Mä tiedän, hän auttaa aina. Hän kuulee pienimmänkin. Ja mulla on käynyt monta kertaa niin, että mä olis pyytänyt apua, niin mä oon saanut. Valtava kiitos, Jeesus. Mä kerron tästä ensiksi tämmöisen päivän sanaa. Tämä on mun mielestä aika hieno. Tuosta on Jumalan rakkaudesta. Rakkaus ei koskaan katoa. Kun me täältäkin lähdetään, niin se ei koskaan katoa. Se jatkuu siellä taivassa sitten, kun sinne joskus päästään. Jumalan rakkaus on läsnä maailmassamme. Uskoimmepa siihen tai emme. Jumala on ikuinen ja hän on rakkaus. Niinpä rakkaus on ikuinen eikä koskaan katoa. Vaikka olisi pimeää, vaikka ihmisrakkaus olisi pettänyt, yhä uudelleen Jumalan rakkaus on tässä. Se on nähtävissä ja koettavissa Jeesuksen ristillä. Jeesus otti syntimme, ettei olisi mitään estettä Jumalan ja sinun välillä. Voit pyytää Jeesusta näyttämään, mitä todellinen rakkaus on. Monet eivät osaa sanoa, minä rakastan sinua. Mä rakastan teitä kaikki. Mä voin sanoa se. Ihan jokaista. Kiitos, kiitos. Siksi tarvitsemme Jumalan rakkautta. Vain hän on rakkaus, joka ei koskaan katoa, ei riko ja joka on totta, sanoissa sekä teoissa. Miten kaunista olisikaan, jos rakastaisimme toisia Jumalan antamalla rakkaudella. Niin, aika valtavaa. Mä kerron mun lapsuudesta. Mä kertoisin viimeksi, kun mä olin täällä, niin mä kerron toisen,
toisen, mitä mulla on tapahtunut. Ja mulla on semmoinen muistikuva, että tämän jälkeen, mitä mulla se tapahtuisi, niin silloin mä uskon Jumalaan. Silloin Jumala näytti mulle aika paljon ihmeitä. Niin mulla oli iso äiti. Mä otan siitä, eli mun äitin äiti. Ja mun äitin vanhemmat oli molemmat vahvas uskos. Ja hän oli sanonut mun äiti odotti mua ja hän sanoi näin, että ennen kuin hän lähtee täältä pois, niin hän haluaa ehdottomasti nähdä mun. Ja mä en ollut 3 kuukautta täyttänyt 60, kun mun isoäiti kuoli. Mutta tiedätkö, että hän on siunannut mun. Se on niin valtava asia, valtava kiitos Jumalalle, että saan olla tässä ja kiittää Jumalaa joka päivä. Ja mulla kävi semmoinen juttu tuossa. Mä oon kertonut siitä, kun mun veli hukkui silloin 65. Mulla meni 3 vuotta, ehkä 4. Meidän naapuri muutti semmoinen aviopari. Ne oli poika, melkein sama ikäinen mun kanssa. Ja mä ystävystyin hänen kanssa. Me potkittiin palloa ja tehtiin kaiken näköistä muutakin, kaikkea muistakaan, mitä me tehtiin. Mutta mä olin maalivahtina sitten. Ja siellä oli semmoinen portti heidän talo edes. Ja mä olin siinä maalissa ja maalivahtina. Ja en muista, kumman kertaa olin ollut, mutta sitten kerran kävi semmoinen, että mä löin pääni. Kun mä otin palloa kiinni, niin siinä oli semmoinen tolppa. Ja siinä oli noin pitkä naula. Ja se oli se kanta, meni mun päästä läpi. Meni ihan tuosta keskeltä. Ja se meni aika syvälle. Ja mä oon kertonut, että se sattus. Ja sit mä kuulin sen jälkeen, että mulla oli alle millin, että mä olis tässä enää. Tuli valtavasti verta, mentiin tyksiin. Silloin pistettiin iso semmoinen päähän, muistan sen hyvin. Ja sitten kitattiin se, tai siinä otettiin tikkejä ja semmoista vaaleet, mä en muista mitä aineet oli. Mutta pää oli joku viikon verran kipiä, mutta sitten se niinku häipys. Mä tiedän, että jokaisella on tapahtunut ihmeen. Jokaisella, kun täällä on. Mä tiedän ihan varmaan, että jokaisella on tapahtunut. Ja ne on kaikki Jumalan ihmeitä. Ei ne ole mitään sattumia. Ja sattumia olemassa. Mä kerron yhden asian vielä. Mä kerron tuosta taulusta. Et ole kaikki kuullut, mikä tuohon tauluun liittyy, mutta 2017 huhtikuussa mulla oli aika SPR:n kontille tuossa Satakunnalla. Se oli silloin Satakunnan tiellä. Ja mä menin päivää aikaisemmin, kun mulla oli aika sinne. Se oli semmoinen, kun Saara otti mut vastaan. Niin mä menin päivää ennen. Mä menin auton kanssa. Ja kun mä olin siinä kohdalla, niin mulla oli semmoinen olo, niin kuin Jeesus olisi ollut mun ihan siinä vieressä. Mä tuli kyyneleet silmiin. Se oli niin valtava kokemus. Mä jo reisin päin ja pikkuhiljaa se tunne häipys. Ja sitten kun mä olin mennyt aika pitkään, niin sitten se oli kokonaan pois. Ja mä ajattelin, että kun toi saisi takaisin ton tunteen. Ja sitten mä tulin takaisin. Ja taas kun mä tulin ihan kohdalla, niin se oli kaikki ihan niin kuin Jeesus olisi ollut siinä. Mä en tiedä, mitä se tarkoitti. Ja sitten seuraavan päivän mulla oli aika Saaralla. Saara sanoi mun näin. Mä petosin pari ihmettä hänelle ja hän sanoi mun näin, että ei mitään. Että hän ei voi taata, että sä pääset töihin tänne, mutta käydä läpi tämä kaikki, mitä täällä on. Ja tämä myymäläpuoli käytiin sen läpi ja sitten mentiin sinne, missä niin kuin lajitellaan kaikki tavaras. Ja semmoinen vihreä verho edes. Sinne ei pääse ketään muu kuin henkilökunta. Mentiin sinne ja käytiin läpi ja tultiin takaisin päin. Kaveri näytti mulle päin taulua. Ihan suoraan. Mä sanoisin, että toi taulu on mun. Toi Jumalalta. Mä haluan ton taulu. Se kaveri sanoi mulle näin, että joo, sä saat tän taulu. Hän putsaa ja hinnoittelee. Ja taulu on sun. Ja sitten kun mentiin sen verhon toiselle puolelle, Saara sanonut mitään, niin se sanoi mun näin, että sä pääset töihin tänne. Aamen. Kiitos Jumalalle. Me emme oikein ymmärrä Jumalan pyhyyttä.
koska me olemme nyt armon liiton alaisuudessa. Vanhan liiton aikana, niin jos siellä ilmestysmajassa teki vääriä liikkeitä ja toimi väärin, niin papitkin siellä kuolivat. Aaroninkin kaksi poikaa kuoli. Ja annettiin varoitukset myöskin jopa ylimmäiselle papille, että jos hän ei varoittanut leiviläisiä, jotka olivat hänen apulaisiaan siinä palveluksessa niiden pöytien ja kaikkien sellaisten pyhien esineiden hoitamisessa, että jos hän ei varoittanut niitä, jos ne tuli liian lähelle eräitä esineitä, niin hekin kuoli siellä. Että me emme käsitä tätä Jumalan pyhyyttä niin kuin meidän tulisi käsittää. Ja minä uskon niin, että kun Jumala rupeaa vuorottamaan henkeänsä, niin tämä pyhyys kasvaa. Se laskeutuu, kuulkaa, niin voimakkaasti, että siellä ei synti voi olla. Joka ei tee parannusta, se juoksee, lähtee pelosta pois. Sillä Jumalan pyhyys, kun rupeaa laskeutumaan, se kuulkaa on aivan erilaista ja minä ainakin kaipaan sen pyhyyden laskeutumaan, niin kuin te laulatte, olette laulaneet ihanasti. Kiitoksia teille ja Jumala on todella käyttänyt teitä henkensä kautta ja toivottavasti vielä tuutta toisenkin tänne. Amen. Kiitos Kalle, että olet osannut ottaa yhteyden oikeisiin ihmisiin. Amen, amen. Iloitsemme olla täällä Tainan kanssa tässä seurakunnassa. Olemme nyt olleet täällä jo muutaman aikaa ja meidän teemana on ollut täällä puhua pyhästä hengestä. Ja niin kuin tämä pyhengen alue, niin se on valtava alue. Ja Herran henki ei ole antanut minun mennä niin kuin systemaattisesti niin kuin luennon tapaisesti edetä tässä pyhän hengen teemassa. Olen joutunut olemaan vaan niin kuin semmoinen, miten henki johdattaa, sieltä täältä tuodaan jotakin pyhän hengen alueesta asioita, joita pyhä henki on halunnut niin kuin teroittaa meille. Niin kuin ollaan jo puhuttu tästä pyhästä hengestä apostolien teossa, se tuli ensimmäisenä sitten uuden liiton uskoville, jotka eivät osanneet edes odottaa, mitä oikeastaan tulee tapahtumaan, kun Jeesus sanoi heille, että älkää lähtekö pois Jerusalemista ennen kuin teidän päällenne lasketaan voima korkeudesta. Ei näillä kalastajilla kuule ollut käsitystä, mistä ihmestä se Jeesus puhuu. Ei heillä ollut. He olivat istumassa, niin kuin Jeesus sanoi, että älkää lähtekö opetuslapsen erikoisesti 12. Hän olivat olleet jo Jeesuksen kanssa jo 3,5 vuotta. Ja Jeesus on henkilökohtaisesti, aivan niin kuin täällä sanotaan Suomessa, rautalangasta vääntänyt aina kuvaa, miten nämä toimitaan, miten nämä tehdään nämä asiat. Ja he on 3,5 vuotta Jeesuksen seurassa ja Jeesus on rautalangasta vääntänyt kuvaa, että näin se tapahtuu ja näin se tehdään. Sillä Jeesus oli opettaja. Hän oli Herra, mutta myöskin hän oli opettaja, jotta me seuraisimme hänen esimerkkiään, kuinka me eläisimme Jumalan lapsina täällä maan päällä ja kuinka me toimittaisimme tässä pyhässä hengessä. Sillä Jeesus hän itse oli täytetty ensiksi Jumalan hengellä. Matteuksen evankeliumissa ja Luukkaassa se tulee esille hyvin selvästi, että Jumalan henki
maski tuli Jeesuksen päälle ja johdatti hänet erämaahan ja niin poispäin. Mene sinne puhumaan niitä asioita, mutta he olivat olleet Jeesuksen kanssa 3,5 vuotta. Sitten kun Jeesuksen aika oli tulla lähteä nyt tästä ajasta, ajatelkaa, hän oli vaan toiminnassa 3,5 vuotta. Ja hänellä oli nämä 12 erikoisesti hänen mukanaan. Ja niin kuin mä sanoin, hän väänsi niille sitä rautalankaa, että näin tehkää. Hän opetti heitä. Ja kun hän lähti sitten, ja hän oli näyttänyt myöskin toteen parantumiset, ihmeet ja tunnusteot sellaisia, mitä kukaan muu ihminen koskaan maailmassa ei ollut tehnyt sellaisia asioita, mitä Jeesus tei. Kyllä vanhan liiton aikana tapahtui suuria asioita, kyllä minä sen tiedän, mutta ja sinäkin sen tiedät. Mutta Jeesuksella oli aivan erikoinen asema ja tehtävä. Hänellä oli tehtävä sellaista, mitä kellään muulla ei ollut, kuolla sinun ja minun puolesta. Ja siihen tarvittiin pyhä henki. Hebrealaiskirje 9 tulee esille sen, että tämän pyhän hengen kautta hän uhrasi itsensä elävänä uhrina. Siellä meidän, sinun ja minun edestä vuoratti verensä. Hän oli täysin ihminen. Hän oli täysin riippuvainen pyhästä hengestä, niin kuin sinä ja minäkin olemme. Mutta tänä aikana, vaikka me olemme uskossa, niin me olemme menettäneet tämän ymmärryksen pyhästä hengestä ja sen tärkeydestä. Tämä Jumala, antako meille armon uudestaan tulla takaisin ja ymmärtää, kuka pyhä henki on. Ei hän ole vaan voima. Eikä hän ole tuuli, eikä öljy, eikä tuli, eikä pikkunen pitsen kyyhkynen. Ei ole. Hän on Jumala. Jumala. Jumala pyhä henki hän on. Hän on Jumala. Me emme ymmärrä sitä. Me luulemme, että me etsitään voimaa. Me ollaan etsitty sitä voimaa ja voitelua. Jo vuosia voitelua, voimaa, että mä voin saarnata, mä voin tehdä sitä ja tätä. Ja pantu pyhähenki laitettu sinne nurkkaan. Hän on murehtunut siitä. Tiedätkö, pyhähenki murehtuu. Mä luen vain yhden paikan. Mennään Jesaja. Mä menen Jesaja 63 ja 10. Tässä tulee esille vähän sitä. Kaikissa heidän ahdistuksissaan oli hänelläkin ahdistus. Hänen kasvoinsa enkeli vapahti heidät. Rakkaudessaan ja sääliväisyydessään hän lunasti heidät, nosti heitä ja kantoi heitä kaikkina muinaisina päivinä. Mutta he niskottelivat ja saattoivat murheelliseksi hänen pyhä henkensä. Huomaatteko? Israeli niskotteli koko ajan. Aina oli jotakin pielessä, aina oli valitusta, aina oli hyökkäystä, aina oli joku menossa pieleen. Vaikka Herra heitä koko ajan johdatti ja osoitti olevan heidän kanssaan. Niin tässä sanotaan, he niskottelivat ja saattoivat murheelliseksi hänen pyhä henkensä ja niin hän muuttui heidän viholliseksensa ja itse soti heitä vastaan. Uskon väittää sitä, että me olemme nytten, me sanomme, me olemme helluntalaisia, me olemme murehduttaneet pyhän hengen. Tavalla tai toisella. Millä tavalla? By ignoring him. Ignoring him. Ignore. Mikä se on suomeksi? Torjumalla. Häh? Ei, se on sekin sama, mutta ignoring. Ettei niin kuin välitä hänestä. Ei ota huomioon häntä. Välimpiä. Mitä? Niin, että siis me emme niin kuin, me halutaan sun voima kyllä, mutta ole sinä siellä. Niin kuin me ollaan ymmärretty, että hän on persona,
Hän on Jumalan kolmas persona ja me olemme laittanut hänet nurkkaan, jonka Jeesus lähetti olemaan meidän kanssamme lohduttajana, alkuteksti sanoo, toisena samanlaisena kuin hän itse on, Jeesus nimittäin. Siellä Johanneksen evankeliumissa 14:16 hän sanoi, minä lähetän teille toisen allo samanlaisen kuin minä, siis heidän kreikan kielellä. Allos tarkoittaa toisen, mutta samanlaisen, olemaan teidän kanssanne lohduttajan. Yes. No sano. Aina te olette vastustaneet pyhää henkeä. Amen. Mä tutkin tätä joskus. Tehkäämme ihminen kaltaiseksi. All right. Niin, se kuuluu tähän Jumalan luonteeseen, mutta alkuteen kumminkin Jumalan pyhä henki, se on as a male person, se on maskuliininen persona, koska englannin kielessä alkutekstissä tulee selvästi esille, Jeesus kutsuu häntä he and him. Mutta aramiassa ja hebreaksi ei. Mutta no niin, mutta me ruvetaan väittelemään. Nyt veli, annat minun julistaa evankeliumia ja nyt on muu vuoro ja ole sinä kaikessa avoimessa sydämessä mukana. Halleluja, joo. Sillä tavalla, mutta niin kun, nyt vielä, jos mä sanoisin vielä alkutekstistä, ne aramian kielet, niin mulla on alkuteksti, jonka mä haluan sinulle näyttää ja kaikille, jotka ovat tuolla netissä, niin saavat semmoisen alkutekstin, joka on 100-prosenttinen. Kattokaa tätä kirjaa. Jos osaat lukea tätä englantia, on 100-prosenttinen alkuteksti. Ivan Banningin kirjoittama, joka oli hebrean ja kreikan professori, osasi kielen täydellisesti ja hän oli myös matematiikan nero, nörtti siinä asiassa. Ja hän oli ateisti aluksi, vastusti kaikkea uskovaisia ja tutki Raamattua sen tähden, että voisi osoittaa kristityt vääräksi ja että kuinka ristiriitainen tämä kirja on. No, kun hän rupesi sitä tutkimaan, hän huomasikin, että hei, tämä kirja on yliluonnollinen kirja, koska kreikan kieli on numeroita, jokainen aakkone on numero ja hebrean kieli on myöskin jokainen aakkone on numero. No nyt sitten, kun hän tämän huomasi, hän rupesi katsomaan ja laskemaan, niin Raamattu jakaantuu. Siinä on sellainen Jumalan sinetti. Hopea lanka, joka menee läpi koko Raamatun ja se jakantuu 7, 8 ja 9 ja tämä sinetti, kun sinä saat sen sinetin, saat sellaisen tekstin, jossa on tämä sinetti, ettei siitä jää numerota vajaa, niin sä tiedät, se on se Jumalan alkuperäinen teksti. Ja hän, tämä Ivan Banning, hän antoi koko elämänsä 50 vuotta 8-12 tuntiin joka päivä etsimään ja tutkimaan alkuperäisiä kirjoituksia ja siitä rakentamaan sitten Uuden testamentin, joka jakantuu aina, ettei yhtään numeroa jää vajaksi. Ja se tapahtui. Se on kreikan kielellä ja tämä on se englanninkielinen versio. Jos haluat 100-prosenttisen version, tämäkin on englannin, mutta se on kreikan kielen kieliopilla kirjoitettu. Niin tästä sä voit katsoa ja tutkia, mikä on alkutekstissä. Tämä on sinetöity kirja, täysin
täysin 100% varma kirja, johon kannattaa luottaa ja laittaa usko siihen. Halleluja, elää tässä totuudessa, Jumalan totuudessa. On kaksi totuutta maailmassa. Se, mitä me näemme ja tunnemme, se on sitä inhimillistä. Mutta täällä on toinen totuus, jossa Jumala tahtoo meidän elävän Jumalan totuudessa. Ja kun me siinä elämme, me parannumme ja me pelastumme ja me uudistumme. Täällä on se meidän uusi identiteetti, joka kuuluu sinulle. Ota se identiteetti vastaan ja elä siinä, niin tule toiseksi ihmiseksi. Elä Matti ja Maija meikäläisenä, enää kun olet uskossa. Sä oot uudesti syntynyt ylhäältä. Jumala on sinut uudesti synnyttänyt Jumalan hengellä. Ja me kuulumme ylös taivaaseen, eikä tänne. Me emme kuulu olla muukalaisia täällä. Koko ajan. Tämä on pitkä matka, mutta muukalaisia ollaan. Koti on siellä. Kun me eletään tässä totuudessa, tämä on totuus. Jeesus itse sanoo, minä olen tie, totuus ja elämä. Eikä kukaan tule minun luokseni muuta kuin hänen kautta. Kukaan tule isän luokseni muuta kuin hänen kautta, Jeesuksen kautta. Ota tämä totuus ja pidä sitä totuudessa kiinni, niin paranet varmasti, mitä Jeesus sanoi. Nämä sanat, hän sanoi, jotka minä puhuin teille, kun olin vielä teidän kanssanne. Niin hän sanoi, mitkä on kirjoitettu Mooseksen laissa ja profeetoissa ja salmeissa, niiden täytyy tulla toteutetuksi. Niiden täytyy, mutta meidänkin täytyy olla oma osuus siinä, ottaa se vastaan eikä vaan kattua ja rukoile mun puolesta. Rukoile mun puolesta. Meillä on osuus siinä. Ota vastaan Jumalan sanaa. Elä siinä totuudessa. Omista ne totuudet. Omista ne lupaukset. Niin sinä muutut. Niin sinä paranet. Ja tule toisenlaiseksi. Ihan totta, koska me olemme Jumalan lapsia. Elävän Jumalan lapsia. Me ollaan elävän Jumalan lapsia. Ja Jeesus on meidän Herramme. Halleluja. Eletään siinä. Halleluja. Kiitos Herra. No nyt tässä osiossa me tahdomme puhua Pyhästä Hengestä. Jonkun aikaa sitten minulle sanottiin yöllä, mulle näytettiin unia, varoittavia unia. Näytettiin käärmeitä, näytettiin haita, näytettiin ja sanottiin. Sen jälkeen tuli sanoma taivaasta. Mulle sanottiin, rukoile paljon kielillä. Niin, rukoiletko sinä paljon kielillä? Rukoiletko paljon kielillä? Kuinka monta tuntia rukoilet kielillä? Vai kuinka monta minuuttia? Miten se on? Vai onko kerran joskus viikossa? Rukoile paljon kielillä, tuli sanoma taivaasta. Ja me tahdomme katsoa sitä nyt tänä päivänä Jumalan sanan kautta. Mitä se, miksi sanottiin minullekin rukoile paljon kielillä. Minä olen rukoillut kuulee kohta 50 vuotta kielillä. Mutta se on ollut semmoista aaltoilua silloin, tällöin, tuolla, tonne, noin, noin. Ja sanottiin rukoile paljon kielillä. Siinä on suuri tarkoitus ja mä rupesin tutkimaan sitä. Ja mä nyt jaan sen teille. Kielet tulivat ensimmäisenä vasta esiin helluntaipäivänä, uuden liiton aikana, kun Jeesus oli sovittanut meidät ristillä. Kun hän oli huutanut ne sanat, se on täytetty isä. Ja ei hänen päänsä retkahtanut siellä. Alkuteksti sanoi selvästi, and he nod his head kunnioituksesta. Hän kumarsi niin kuin Herraa kumarretaan. Niin kuin naiset niijaa, mutta miehet kumartaa Herraa, pokkaavat. Vaikka oli ristillä, hän oli kädet siinä kiinni, jalat oli ristillä. Jos ne olisi ollut irti, hän olisi kumartanut syvään. Isän, nyt minä olen sen toteuttanut, sen tehtävän, koska minulle annut. Hän huusi. Se on täytetty. Kaikki on täytetty. Meidän vaan tulee ottaa ne vastaan. Ja kun hän luisi, on täytetty, hän oli sanonut opetuslapsilleen, älkää lähtekö Jerusalemista pois, ennen kuin teidän päälle puhetaan voima korkeudesta. Hän puhui siitä, minkä isä oli luvannut jo vanhan liiton aikana, Joel 2:28. Hän oli luvannut, Jumala oli luvannut, isä oli luvannut pyhän hengen vuodatuksen kaiken lihan ylle.
mitä Mooses sanoi, hän oiko, minä toivon, että Jumalan kansa olisi profeettoja. Tässä hengessä me voimme olla profetaalisia, profetoja, koska Kristuksen henki on profetian henki, jonka hän on vuorottanut meihin. Meissä jokaisessa on Kristuksen henki. Etkö sinä tiennyt sitä? Kristuksen henki asuu sinussa ja minussa. Ja kun pyhä henki, se on tässä pyhässä hengessä, kun pyhä henki vuosi, me luemme sen apostolin teoista. Luemme sieltä 2 ja jakeet 1-4. Mitä siellä tapahtui? Kun helluntapäivä oli tullut, olivat he kaikki yhdessä koolla ja tuli yhtäkkiä humaus taivaasta, niin kuin olisi käynyt väkevä tuulispää ja täytti koko huoneen, jossa he istuivat. Ja he näkivät ikään kuin tulisia kieliä, jotka jakaantuvat ja asettuvat heidän itse kunkin päälle. He tulivat kaikki pyhällä hengellä täytetyksi ja alkoivat puhua muilla kielillä sen mukaan, mitä henki heille puhuttavaksi antoi. Tästä me tahdomme puhua. Pyhästä hengestä, näistä kielistä tänä iltana. On tärkeää tietää, miksi kielet annettiin. Me ollaan unohdettu kielen. Ne on annettu sinua ja minua varten, jotta me voimme puhua Jumalalle. Mutta mitä se tarkoittaa? Jumalan henki rupesi opettamaan minulle. Menemme katsomaan tässä. 1. Korintolaiskirje 14. 14 ja jakeet 2. Mennään sinne ensiksi. Täällä sanotaan tällä tavalla. Sillä kielillä puhuva ei puhu ihmisille, vaan Jumalalle. Ei häntä näet kukaan ymmärrä, sillä hän puhuu salaisuuksia hengessä. Ja nytten tämä sana, sillä hän puhuu salaisuuksia hengessä. Monta kertaa, mäkin varmaan, mä en muista sitä enää, mä oon ajatellut varmaan, että me puhutaan salaisuuksia siinä pyhässä hengessä. Pyhä henki niin kuin rukoilee ja tekee jotakin siinä. Mutta kun katsoo tämän totuuden, tämän Jumalan henki rupesi osoittamaan tätä, hei, ei se niin ole, vaan ihminen puhuu omassa hengessään salaisuuksia Jumalan kanssa, Jumalan hengen antamilla sanoilla. Ja kun tästä rupesi pyhänkin vielä valoittamaan, niin hän toi esille sen silloin, kun Aadami luotiin ja Eeva. Aadami, ne olivat Jumalan kanssa. Ne seurusteli Jumalan kanssa. Ne olivat Jumalan kanssa yhteydessä. He olivat ystäviä. Jos sä luet Luukkaan evankeliumista, siellä tuli esille siinä Jeesuksen sukuluettelossa, kun luetaan Aadamista, siinä sanotaan, se loppuu siihen, ja hän oli Jumalan poika. Aatamikin oli Jumalan poika, mutta hän oli luotu poika. Ei syntynyt, vaan luotu olemaan niin kuin poika hänen Jumalan poikana. Ja nyt kun Aatami oli siellä, niin hänelle annettiin tehtävä. Isä, Jumala oli, Elohim oli hänen kanssaan. Siinä oli isä, poika ja pyhä henki. Jumalan nimi alkutekstissä se on Elohim. Ja se on monikko sana, se on luoja monikossa, ei vaan ei yksikössä. Niin he puhuivat Aatamille ja Aatamille sai, hän sai vapauden ja tehtävän nimetä kaikki eläimet, miten hän vaan näki. Hän nimisi, hän teki työtä yhdessä Jumalan kanssa, Aatami. Ja hän oli yhteys, heillä oli hengen yhteys isään. Mutta kun tuli synti, mitä sitten tapahtui? Isä, Jumala joutui heidät laittamaan pois paratiisista ja menemään ulos. He joutuivat kirouksen alaisuuteen ja se yhteys Jumalaan katkesi. Ei ollut yhteyttä, Jarmo, enää Jumalaa. Ei ollut yhteyttä. Ja tiedätkö mitä, kun ei ollut yhteyttä, niin Jumala itki. Jumala itki niin. Ei ole yhteyttä enää Aatamiin, jonka minä tein, minä loin hänet olemaan mun kanssa. Ja tuo vihollinen sai sen pois minulta. Ja kuule, kesti 4000 vuotta. Tämä yhteys oli rikottu. Mutta sitten kun Jeesus huusi siellä Golgatalla, se on täytetty.
Se on täytetty. Jeesus pystyy nytten toteuttamaan isän lupauksen, koska Jeesuksen veri puhdisti meidät kaikesta synnistä, teki meidät pyhäksi. Jumalan Jeesuksen veri teki meidät pyhäksi ja puhtaaksi niin, että Jumalan henki voi tulla meihin. Ja kun tämä Jumalan henki tuli meihin, meidän henkeemme, me saimme kielet. Sinun ja minun henki sai kielet, jos sinä olet täyttynyt pyhällä hengellä ja puhut kielillä. Se on sinun henki, joka puhuu pyhän hengen kanssa jälleen yhteydessä isään. 4000 vuoden jälkeen tuli yhteys takaisin Kristuksessa Jeesuksessa hänen verensä kautta. Nyt sinä voit puhua isälle sinun henkesi kautta. Se ei tule täältä. Se on tutkittu asia. Se on ihan, voit mennä nettiinkin katsomaan sitä. Se on tutkittu. Ne on pannut sinne uskovaisen miehen ja sinne pantiin mitkä kaikki semmoiset anturat ja kaikki aivoihin ja käskettiin rukoille nyt sun omalla kielellä. Rukoili omalla kielellä siihen televisioskriiniin, niin tulee kaikki valot syttyy täällä, kun se puhuu ja rukoili omalla kielellä. Sitten sanoi, nyt rukoile kielillä Jumalasi. Ja rupesi rukoilemaan kielellä Jumala. Ei mitään valoja, ei mitään. Hengestä tulee se. Nyt me olemme saaneet vihdoin kielet pyhässä hengessä. Sinun henki voi puhua nyt Jumalalle, kertoa ne asiat, mitä me emme muuten voi kertoa omalla suullamme, omalla kielämme, koska siellä syvällä on niin paljon asioita meidän hengessämme, meidän sydämessämme, meidän sielussamme on niin paljon semmoista, jota me ollaan loukkaannuttu. Me olemme saaneet niin kuin turpia oikein kunnolla vanhemmilta, isiltä, äitiltä, opettajilta. Johtajilta. Siellä on niin paljon sitä sairautta ja kipua, mutta nyt kun tulee nämä kielet, henki on saanut kielet, sä voit puhua isälle, sä voit puhua Jeesukselle. Kielillä sun henkesi vapautuu, kun sinä keskustelet. Vihollinen ei pysy, huomasitko sitä, Raamattu sanoi sitä, sitä näet, ei kukaan ymmärrä. Alkuteksti sanoi, sitä näet, ei kukaan kuule. Sielun vihollinen ei kuule sinun rukoustasi, sinun puhettasi, eikä ymmärrä sitä, kun sinä puhut kielillä isälle. Sen tähden se on niin tärkeä. Kerran yksi pastori, hänelle näytettiin näky. Jumala näytti hänelle näyn tästä rukouksesta ja kielellä puhumisesta. Mä kerron sen lyhkäisesti. Näytettiin, hän oli rukoili omalla kielellään. Tuli näky siihen, Herran näytti hänelle näyn. Demoni oli vieressä. Kirjoitti ylös kaikki, mitä se rukoili. Mitä se pyysi. Että se panee kapulat eteen. Että demoniset voimat ja vallat tulevat ja estävät ne rukoukset ja ne pyynnöt, mitä tämä mies rukoilee, kun hän rukoili omalla kielellään. Nyt kun me rukoilemme pyhän hengen antamilla kielillä, vihollinen ei ymmärrä sitä. Ei voi panna kapuloita. Ei voi panna joukkoja sinne. Estäkää se rukous. Estäkää se mies. Pankaa joku viekkaus sinne. Pankaa joku sinne vetämään. Joka kolari sinne vaikka. Jotakin keksivät. Mutta kun sä rukoilet kielillä. No, mitä sä rukoilet? Eivät pysty tekemään, suunnittelemaan asioita. Joten tämä kielillä rukoileminen on erittäin tärkeää. Jo siinäkin suhteessa, että se panee vihollisen kutittamaan päätä. Mitä me tehdään? Tulee kysymysmerkki. Niin, joo, se on no, eri asioita siinä. Mennä siihen. Mutta nyt sitten tämä kielellä puhuminen, se on erittäin, se on myös rukoilemista. Sinun henki rukoilee. Mä tiedän ihmisiä, mä nyt kerron vaan tässä. Yksi ystävä, oikein koulutettu ystävä, kaksi. Koulut molemmat olivat oikein suuressa asemassa. Mä vitin kertoa nettiin sitä, ettei vaan kukaan tiedä, mistä kenestä mä puhun. Mutta mä puhun ylimalkaisesti. Tämä mies oli tullut uskoon. Vaimo korkeassa asemassa rupesi pilkkaamaan häntä. Alistamaan häntä ja puhumaan alas. Ja otti oikein aggressiivisen asenteen miessä kohtaan.
Ja sitä jatkuu kauan aikaa. Sitten tämä mies itse kertoo mulle sitä. Hän meni alakerta, että nyt hän päättää, että tämä loppuu tämä päivä. Hän meni sinne, missä hän nostaa painoja, että päättää päivänsä. Hän oli siellä. Hän rupeakin puhumaan kielillä. Kielet tuli yhtäkkiä hänelle. Hän puhui 3 vuorokautta kielillä, eikä tappanut itseänsä. Kaikki muuttui. Kaikki muuttui. Eräs toinen syöpäpotilas. Täysin leikattu monta kertaa. Uskovia, hyviä ystäviä. Miti mainita heitä nimiä. Lähetyssaarna on ollut kentällä ja Jumalan palvelijoita. Ja tämä vaimo tuli syöpä, aggressiivinen syöpä. Aina jotakin leikattiin ja aina näytti, että nyt se on loppu. Sitten vähän päässä taas se tulee takaisin, taas leikkauksiin. Ja taas on niin kuin ei ole mitään, kaikki on hyvin, ei ole mitään, se on nyt loppu. Aina vaan pitää tulla kumminkin tarkastuksen. Tulee tarkastuksen, taas on levinnyt, nyt se on levinnyt kaikkialle. Tai nyt kuule ei voi enää yhtään mitään tehdä, se on nyt koko ruumi, se on täynnä syöpää. Nyt me emme voi mitään enää tehdä. Ja nyt saat mennä kotia kuolemaan. Hän soittaa miehellensä. Mies tulee yhdestä veljeskokouksesta. Soittaa miehelleen. Nyt on tämmöistä tapahtunut. Nyt se on viimeiset tiedot annettu hänelle. Mies menee ihan sekaisin, pysäyttää auto, rupeaa hirveästi rukoilemaan siellä huutamaan Jumalan puoli ihan täyttä kurkua, itse kertoo. Rukoilee. Ja vaimo itse menee Jumalan luokse ja rupeaa valittamaan. Mä oon 12-vuotiaasta asti sinua palvellut ja näinkö sinä kohtelet sinun palvelijoitasi. Koko ajan syytti Jumalaa kaikesta, koko ajan hyökkäsi Jumalan kimppuun. Ja sitten hän kertoo, että sitten hän oli kauan aikaa sitä Jumalan edessä syyttänyt Jumalaa, kun hän ei ole parantanut häntä ja lupaukset ja mitä kaikkea hän toi siinä. Ja sitten hän muutti asennetta jostain syystä, rupesi puhumaan kielillä. Kaikki se, mitä hänellä oli, se tuska siellä sisällä, hänen sielussaan ja hänen hengessään. Rupesi puhumaan kielillä, rukoilemaan, ylistämään Herraa. Se muuttui ylistykseksi. Kielet muuttui lauluksi, palvomaan. Kieli rupesi palvomaan. Kuulkaa, en tiedä, en ole varma, kuinka kauan hän teki sitä siinä. Piti mennä tarkastukselle. Lääkäri tarkasti sen. Ei täällä ole syöpää missään. Ei missään syöpää. Täysin, ja tämä on nyt 12 vuotta vielä täysin vapaa syövästä. Amen. Joo. Että siis tämä rukoileminen kielillä, kuulkaa, niin se on niin voimakas asia, että meidän ei kannata sitä hävetä ja ajatella sitä, että kun me emme ymmärrä sitä, mitä siinä rukoillaan. Kun Raamattu puhuu sitä, että Raamattu alkutekstissä on mysteerios. Kun me rukoillaan kielillä, puhutaan Jumalan kanssa kielillä, se on, me on mysteerios. Me on niin kuin sellaisia salaisuuksia, mysteerioita, puhutaan hänelle. Ja kuulkaa, se on monta kertaa hyvä, kun emme tiedä itse, mitä me rukoilemme. On parempi, että me kuule kaikkea ja tajua kaikkea, koska Pyhä Henki tietää, mitä rukoilla, koska hän on Jumalan 3. persoona. Hän tietää, kuinka rukoilla, niin hän antaa ne sanat, ja sinä rukoilet Pyhän Hengen kanssa. Täällä sanotaan tällä tavalla täällä Raamatussa näin. Mennään katsomaan tuonne roomalaiskirjeeseen 8:26. Niin mitä siellä sanotaan? Sanotaan tällä tavalla, jae 26. Ja sitten mä tuon sitä esille, niin kuin se on kreikan kielessä, pari sanaa tai muutamia sanoja siitä, että me rupeamme ymmärtämään paremmin, mikä tämä kielillä rukoileminen on.
Ja tässä sanotaan näin, 26. jae. Samoin myös Pyhä Henki auttaa meidän heikkoutamme, sillä me emme tiedä, mitä meidän pitää rukoilemaan, niin kuin rukoilla tulisi, mutta Pyhä Henki itse rukoilee meidän puolestamme sanamattomilla huokauksilla. Tässä on semmoisia sanoja, nämä sanomattomat huokaukset alkutekstissä, niin se ilmenee tuolla vanhan liiton puolella. Silloin kun oli nämä orjat, hebrealainen kansa oli orjuudessa Egyptissä, silloin kun oli tämän raskain taakkojen alla, niin siellä käytetään tätä sanaa sanamattomilla huokauksilla. Ne huokaili tuskissaan sen kauhean taakan alla, mikä oli heille annettu, että heidän pitää tehdä näitä tiiliä, hakea olkia ja polkia ja tehdä kaikki tämä. Heille annettiin, se oli niin kova taakka, ne silloin huokailivat. Niin sama juttu, sama sanaa tässä käytetään tässä kohtaa, että Pyhä Henki huokailee sanamattomilla sanoilla. Tämä huokaileminen, se ei kuvaa sitä tuskaa, mikä oli orjilla. Suomalainen teksti ei kuvaa sitä. Se on, jos sä olet jossakin kauheassa tuskassa, kun sä huokaat, niin onhan se enemmän kuin vaan huokaa. Se on nyt tuska, joka tulee esiin sieltä niissä äänissä, mitä sä päästät. Niin Pyhä Henki, tässä sanotaan tällä tavalla. Ja mä luen sun teille näitä sanoja, miten se on alkutekstissä. Tämä roomalaiskirjeessä. Mä oon pannut sitä tänne ylös paperille, kun mä oon kattonut sitä. Tämä kreikan kielen sana, kun tässä suomalainen sana sanoo, samoin myös henki, siis Pyhä Henki auttaa. Tämä sana auttaa, tarkoittaa heikkouttamme. Tämä sana on alkutekstissä sunanti lamba nomai. Tarkoittaa siis kreikan kielessä, että pyhä, siis tässä yhteydessä, missä nyt luetaan, tarkoittaa, että Pyhä Henki tulee avuksi yhteiselle asialle. Kumpikin osapuoli auttaa toisiaan yhteisessä asiassa. Siis rukoilla Jumalaa sinun puolesta, sinun asioiden puolesta. Sinun omaisten puolesta, veljen ja siskojen puolesta, niistä asioista, joita sinä et edes tiedä, mitä tulee tapahtumaan vuoden päästä, kahden vuoden päästä. Jumala, Pyhä Henki tietää ja hän rukoilee, antaa sinulle sanat, antaa sinulle äänen, sinun hengellesi ja sinä saat sen tuoda isälle esiin, saat tuoda sen Jeesukselle esiin. Se on, kuulkaa, erilaista. Ja mitä siinä sanotaan vielä tästä, tämä heikkoussana? Sillä me emme tiedä, samoin myös Pyhä Henki auttaa meidän heikkouttamme. Tämä heikkoussana on kreikan kielessä, se on asthenia. Ja sitä käytetään, kun ihminen on sairas, ruumiista, tai sitten mielen alueella sekä moraalin heikkoudesta, joka tällä persoonalla on, sitä käytetään tätä sanaa tällaisissa tilanteissa. Ja miten se nyt on siitä uskovaisessa? Meillä uskovilla on monesti myöskin moraalin heikkoutta. On juttuja omassa elämässä, mitkä ei ole vielä niin kuin Jumalan henki saanut nypätä pois sieltä sun elämästä. Ja on myöskin mielen heikkoutta. Ja on myöskin sellaista sairautta meidän ruumissamme. Niin Jumalan Pyhä Henki, kun me rukoilemme kielillä, se tuo nämä asiat esiin Jumalalle, jolla on kaikki mahdollista, niin että sinä parannut, niin että sinä vapaudut, niin että sinä tulet väkeväksi ja voimalliseksi, että sinä voit olla siinä asemassa, mikä sinulla on Jumalan lapsena. Olen laittanut tähän kaikkia semmoista, nyt kirjoittanut itse tähän paperille. Kun me rukoilemme kielillä, kuuntele, mitä silloin tapahtuu. Nyt minun henkeni voi ilmaista itseään Pyhän Hengen antamilla sanoilla. Nyt minun hengelläni on kieli tai kiele, jolla minun henkeni saa vihdoin puhua Jumalalle, isälle. Se on, kuulkaa, suuri ihme.
ei kellään toisilla ihmisillä tässä maailmassa ole hengellä omaa kieltä, jonka Jumalan henki on antanut. Se on yliluonnollinen asia, että ihminen voi hengellään puhua. Ja Pyhä Henki tulee siihen avuksi. Hän antaa ne sanat. Hän antaa ne kielet siihen. Puhua Jumalalle, puhua Jeesukselle. Ilmaista tunteensa, surunsa, hädänsä, murheensa, ilonsa, pyyntönsä. Nyt minun henki, sinun henki, saa puhua suoraan Jumalalleni. Ja saa olla Jumalan kanssa puheessa. Täten minun sieluni ja henkeni pääsee vapauteen taakoistaan, jota henki ei ole voinut ennen tehdä. Ja olla Jumalan luojansa kanssa yhteydessä jo täällä maan päällä ollessa. Tulla tosi läheiseksi luojansa kanssa ja olla vapaa taakoistaan, sieluissaan, hengessään, sydämessään, kun on ne saanut purkaa isälle. Ja parantua ja saa täyttyä ilolla murheen sijasta. Ja ennen kaikkea saa olla yhteydessä luojaansa. Tämä on niin tärkeä kielillä puhuminen. Ja sitä vihollinen ei halua, että sinä käytät sitä. Pääset sen nurkkaan. Mitä ihmeen tarkoitus? Ja mä en ymmärrä sitä. Niin mitä tuolla on mitä? Vihollinen yrittää tällä ymmärtämättömyydellään saada sinut ja minut, että me emme puhuisi kielillä. Miksi sitten mulle tuli sana taivaasta, rukoile paljon kielillä, se on tätä. Ei se ainoastaan ole minulle, vaan se on varjelus ja se on suojelus. Kun me pääsemme rukoilemaan, niin kuin Pyhä Henki tietää jo etukäteen, mitä tapahtuu huomenna, mitä tapahtuu ylihuomenna, mitä tapahtuu vuoden päästä, mitä tapahtuu sun elämälle. Hän on Jumala. Ja kun sinä hänen kanssaan rukoilet, ja tämä rukoilemenkin sana, se on alkutekstissä vielä erilainen. Mä tuon sen teille esille tässä. Se sana on alkutekstissä tämä rukoileminen sana, se onkin pitkä sana. Hupper rentu tsaano. Mutta se tarkoittaa, tiedätkö mitä? Esirukoilemista. Jumalan henki, Pyhä Henki, rukoilee sinun ja minun kanssa. Esirukoilee. Hän on esirukoilija, niin kuin Jeesus on esirukoilija siellä isän luona. Pyhä Henki rukoilee. Esirukous on enemmän kuin rukoileminen. Esirukous on sellaista, että se ottaa sinun asian omakseen ja tuo sen Jumalalle. Tämmöinen on asia, isä, tämmöinen on tällä pojalla, on tämmöinen ongelma. Hän tuo sen Jumalan, hän on sinun ja vihollisen edessä, siinä keskellä, suojamassa sinua, ja hän rukoilee sinun puolesta, että sinä vapaudut, paranet, pääset perille kotia asti. Tätä vihollinen ei kuule halua, ja siinä on paljon, paljon muutakin. Siinä kielellä puhuva rakentaa itseänsä. Juudan kirjeessä jae 20 sanoo, rakentakaa itseäni pyhimmän uskonne perustuksella, rukoillen pyhässä hengessä. Se rakentaa sinun uskoa. Koetko sinä olevasi weak, heikko uskossa? Koetko sinä olemassa, mä olen heikko uskovainen, rupea rukoilemaan pyhässä hengessä kielillä, niin sinä vahvistut ja sinä parannet ja sinä uudistut ja tulet väkeväksi Herrassa. Sitä se on. Sen takia vielä aina hyökkää sitä, että älä rukoile. Ja nyt vielä, miten rukoilla? Raamattu myöskin sanoo tästä asiasta. Tämä on hyvin tärkeä alue vielä tästä. Se on tuolla korintolaiskirjeessä. Korintolaiskirje mennään 14. Tulee sieltä esiin tämä. 20:27. Jos kielillä puhutaan, niin puhukoon kullakin kertaa vain kaksi tai enintään kolme,
ja yksi kerrallaan ja yksi selittäköön. Tämä on nyt sen kokoustilaisuudessa, kun Jumala antaa sanomaa hengen kautta profetaalisesti jollekin. Pitää olla silloin tulkki. Mutta mitä siinä sanotaan? Hyvin tärkeä tämä 28. jae. Mutta jos ei ole selittäjää, niin olkoot vaiti seurakunnassa ja puhukoot itselleen tai Jumalalle. Siis tässä tulee esille tällainen erottelu. Sä voit puhua itsellesi kielillä, rakentaa itseäsi, mutta se ei ole vielä Jumalalle puhumista. Sä puhut itsellesi, niin kuin ilmaan itsellesi, rakennat itseäsi. Miten sä puhut Jumalalle? Miten sä puhut Jeesukselle? Sä otat yhteyden häneen. Sä otat yhteyden, sä tulet, Herra, mä tulen sinun kasvoisi eteen Pyhän Hengen kanssa. Tule Pyhä Henki. Rukoillaan näiden asioiden puolella ja kutsut Pyhän Hengen siihen. Ja sitten sä kiinnität mielesi Jeesukseen tai Isään. Ja rupeat puhumaan kielillä tietoisesti koko ajan, pidät mielesi hänessä, kiinni hänestä ja rukoilet. Se on Jumalalle rukoilemista. Aivan niin kuin minä nyt puhun sinulle, en mä puhu ilmaan. En mä puhu tuonne jonnekin jollekin, eihän se mitään auta. Kun me puhutaan Jumalalle tietoisesti, me olemme päättäneet mielessä, pitämme sen yhteyden hänen. Se on se, mikä on Jumalalle puhumista. Ettei me vaan ilmaan puhuta, kun monet puhuu ajaa autolla ja puhuu. Ja kyllä se on hyvä. Niin kuin sanotaan englannin, I don't knock that. En sitä sano, että se on paha. Mutta tämä on vielä voimakkaampi, kun sä puhut Jumalalle. Niin kuin sanotaan Efesolaiskirjeessä 2 ja 18, että meillä on tässä yhdessä hengessä, meillä on pääsy Jumalan luokse Jeesuksen veren kautta. Tämän hengen kautta pääsee juutalaiset ja pääsee ex-pakanat Jumalan luokse, kun ovat ottaneet Kristuksen 24-7 missä tahansa. Aina on yhteys. Ja vielä kun tulee Pyhä Henki kielillä, rupeat puhumaan. Kuule asiat, sulla on todellinen esirukoilija, joka rukoilee sinun asioita. Monta kertaa ne tulee meiltä pyytämään, rukoile meidän puolesta. Kuule, sano Pyhälle Hengelle, Pyhä Henki rukoile mun puolesta, tule nytten. Rukoilemaan. Mulla on näin paljon ongelmia, mulla on näin paljon asioita, joita tarvitsee apua. Ja kun Pyhä Henki, sä rupeat puhumaan kielillä, sinun henkesi, Pyhä Henki antaa sulle kielen, antaa sulle sana. Hän ohjaa, hän tietää sinun ongelmat, tietää minun ongelmat. Hän tuo ne Jumalalle, Jumalan mielen mukaisesti. Tiedätkö, Raamattu sanoo, me emme tiedä, kuinka meidän tulee rukoilla. Mutta Pyhä Henki tietää, Raamattu sanoo sen, jae 27, minä luen sen teille. Ja me lopetamme siihen. Siitä olisi muutakin vielä puhuttaa, mutta lopetamme siihen nyt. 27. Hetkinen, niin joo, roomalaiskirjeeseen. Mutta sydänten tutkija tietää, mikä hengen mieli on, siis Pyhän Hengen mieli, sillä henki, nyt mä sanon alkutekstin mukaan, sillä henki esirukoilee Jumalan tahdon mukaan pyhien edestä, sinun ja minun edestä, sinun kanssa yhteisesti. Se on paras esirukoilija. Jos sulla on ongelmia, kutsu Pyhä Henki nytten. Mulla on näin paljon ongelmia, mulla on näin paljon asioita, mitä pitää saada vastauksia. Pyhä Henki, tule nyt. Nyt ruvetaan, ollaan oikein Isän eteen, tullaan Jeesuksen luo. Tiedätkö, on muuten hyvin tärkeä yksi totuus vielä ennen kuin mä lopetan tähän muutamaan sanaan. Yksi totuus. Tiedätkö sinä, kelle nyt on annettu valta taivaassa maan päällä? Kuka on se ykkösenä nyt siellä taivaassa? Tiesi, kuka siellä on? Halo, joku sanoo sen mulle. Häh? Raamattu sanoo näin.
Jeesus tuli heidän tykönsä, siis opetuslapsiensa luokse, ja puhui heille ja sanoi, minulle on annettu kaikki valta taivassa ja maan päällä, minulle. Se on kuule annettu Jeesukselle. Jos hänellä on se kaikki valta, isä on antanut vallan hänelle nytten, niin kauan kun hän alistaa kaiken hänen Jeesuksen jalkojen alle, niin kauan valta on Jeesuksella. Ja sen jälkeen kun on kaikki alistettu, Jeesus alistaa itsensä isän alle ja hän ottaa nytten vallan. Kun me rukoilemme, niin muista tämä, Jeesuksella on kaikki valta. Hän hallitsee maata ja taivasta nytten. Me voimme rukoilla häntä. Jeesus sanoo, jos te pyydätte minulta jotakin minun nimessäni, niin minä teen sen. Ja muistetaan, että Jeesuksella on nyt se valta niin kauan, kun on kaikki alistettu, kun hän on alistanut kaiken hänen alle. Nyt mä en jatka enempää.